Moi kaikki! Eli mä tein teille tänään Barcelonan ostosten esittelyvideon. Ja tosiaan tää kamera saattaa vähän heilua, koska mä oon sängyllä. Joten pahoittelut siitä. Mutta mä yritän jättää tästä vähän niinku turhia höpöttelyitä pois, joten eiköhän me vaan mennä videoon. Joten aloitetaan vaikka nyt Bull & Bearilla. Bull & Bearista ostin, mä en tiedä mitä sanotaan, mutta siis ostin tällaisen paidan. Tää on aivan ihan oikeastaan varmaan mun lemppari näistä kaikista. Mutta tämmönen valkoinen paita. Ihan täällä. Sitten täältä tulee nää hihat. Ja tää paita oli 16 €. Sitten tällainen paita. Ja tää oli 10 €. Sitten tällainen paita. Tässä lukee Never Stop Dreaming. Ja sit tossa on vähän niinku toi, että kello soi, et sit pitää lopettaa unelmointi. Ja tää oli 6 €, eli tää oli aika edullinen. Ja sit viimeisenä on tällainen paita. Eli Fake Alien lukee siinä. Mä oon hävittänyt tämän hinnan, mut mun mielestä tää oli joku 10. Sitten Double Ancient. Ja tosiaan mä olin tässä kaupassa ekaa kertaa ja siellä oli oikeesti ihan sairaan kivoja vaatteita. Tosiaan sieltä tämmönen ihan perus harmaa paita. Tällainen. Ja täällä takana on tällainen reikä. Tää oli 18 €. Tällainen teepaita. Tässä lukee Live. Ja tää oli 22 €. Ja täällä takana on kans teksti, että jos haluatte lukea, niin paussittakaa. Mulla on tosi paljon harmaita paitoja, koska harmaa on mun lempivaateväri. Ja muutenkin lempiväri, joten well, nothing you can do about it. Sitten brändi Melville. Ja tää on tosi perus tämmönen harmaa paita. Tää kaula-aukko on tässä vähän tämmönen. Ja näähän on tosiaan yksi kokoisia vaan nää vaatteet. Joten tää on mulle vähän iso. Ei se haittaa, tää on tosi kiva. Ja tän hinta oli 19 €. Tällaista paitaa mä olin ehtinyt tosi kauan. Mä luulisin, että nää löytyisi joka kaupasta, mutta mä en ikinä löytänyt, joten halleluja. Mut tällainen paita, jossa on napit. Ja tän hinta oli 21 €. Sitten tollainen samanvärinen teepaita. Tällainen teepaita. Tän hinta oli 20 €. Siinä oli mun vaateostukset, joten nyt mennään sitten muihin ostoksiin. Primark! Tosiaan mä olin tosi pettynyt tohon Primarkiin. Siis mä en löytänyt yhtään mitään täältä siis sieltä. Siellä ei ollut mitään, mitä voin hakea. Mut ei voi mitään. Mä ostin kuitenkin sieltä jotain pientä. Mä ostin tällaisen vaniljakynttilän. Ihan tuoksunen. Tää oli euron. Sitten mä ostin tällaisen pakkauksen, jossa on 2 tällaista. Ja tää oli ilmeisesti €1,52 tällaista. Ja sitten koska mulla ei oikeesti mitään kivaa lompakkoa, ja mulla on aika vanha lompakko, niin mä ostin tällaisen lompakon. Tää on aika perus tämmönen palö. Ja tää oli 5 €. Siinä oli Primark, ja nyt mennään vaikka vähän näihin toisiin graaskauppoihin. Eli mä ostin sellaisessa boutiqueissa tällaiset Starbucks-kuoret. Tää oli 10. Huonopuolet näihin tarttuu kaikki pölyt. No joo, ihan kiva toi. Sitten sellaisessa turistikaupassa, tää oli mulla oikeesti yllätys, mut mä ostin sieltä tosiaan repun. Tää oli vaan 17 €, joka on ihan älyttömän edullinen. Ja tosiaan mun kukkareppu meni rikki. Olen hyvin iloinen, että ostin tämän repun. Sitten mennään vaikka Sephoraan. Ihan pikkukassi. Tosiaan mä arvostan, koska mä kävin siellä silleen, niin että kun mä en ajatellut yhtään mitä mä ostaisin, mä vaan kävin siellä ihan silleen extempore. Sitten mä en tullut hakea vähän sieltä mitä, vaikka siellä olisi ollut vaikka mitä. Ja mä en nyt ostanut mitään järkevää, mutta ostin tällaiset putellit. Toinen tuliainen ja tässä on tosiaan niinku käsirosvoja. Cotton Flower ja sit joku. Ja näihin meni 10 €. Sitten Victoria's Secret. Sieltä mä ostin sen pakkauksen, joten eka oli tämmönen. Tänne voi laittaa kaikki hammasharjoja tällaisia. Sitten tällainen. Ja sitten vielä tämmönen pikkunen. Tämmönen musta. Ja noihin tosiaan meni 42 €. Ja sit tuliaiseksi ostin tällaisen huulikiiltojutun. Ja tää oli 10 €. Sitten mä kävin ostamassa tuliaisia herkkuja. Mä tulin siellä vähän hulluksi. Mä ostin ihan liikaa. Mä ostin ihmisille, jotka ei koskaan antanut mulle mitään tyyliä tuliaiseksi. Ei pitää. Mä nyt en jaksa kertoa näin hintoja. Näihin meni jotain 20 € kumminkin. Eli tämmönen, tää oli vähän paikallista suklaata tuliaiseksi. Tällaisia Milka Oreo-patukoita mun kavereille. Mummille tällaista Mikadon suklaata. 3 tällaista Double Stuffed Oreo-juttua. Mä en syönyt tätä vähän, mutta sit mä ostin tällaiset suklaa-Oreo-jutut. Ja sitten vielä tämmönen valkosuklaa-Oreo tuliaiseksi. Tässä oli kaikki mun ostokset Espanjasta. Oli ihan mahtava reissu. Ja muistakaa katsoa mun kooste. Toivottavasti tykkäsitte videosta, jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukut ylös. Muistakaa tilata, jos teitä kiinnostaa minä. Tää on mun kanava. Me nähdään ensi kerralla. Hei hei!